Anteeksi opettaja. Mistä löytyy kahvi? Kahvi. Mistä löytyy kahvi? Katso, tämä on kahvi. Kahvi löytyy kahvilasta. Kahvila. Kahvila. Mistä löytyy ruoka? Ruoka. Mistä löytyy ruokaa? Ruoka on ravinto. Ravintola. Ruoka löytyy ravintolasta. Sen paikka on ravintola. Mistä löytyy asunto? Joo, mistä löytyy asunto? Tämä on asunto. Ja se paikka on asuntola. Asuntola. Jos olen sairas, mistä löytyy lääkäri? Mistä löytyy lääkäri? Lääkäri on tuossa. Ja se paikka on sairaala. Sairaala. Jos olet sairas, sinä olet sairaalassa. Mistä löytyy äiti ja vauva? Tämä on paikka. Paikassa äiti ja vauva saavat neuvoja. Mikä paikka se on? Kommentoi tähän. Hãy comment vào ô bình luận ở dưới đây nhé. Kiitos và nähdään pian. Hei hei!